Rivering. Tässä on jo vähän tullut uitua. Mutta katsotaan, kohta mennään lisää vielä. Tuolla. Näinhän se on. Leimaus. Toinen kerta. Äijät tuli kanssa. Niilo painaa siellä jo. Jokki tulee peessä. Otetaan miten käy. Kauhea virta! Kunhan ei pyörä lähtis mukaan. Rannassa. Aika touhua. Petri on piirtänyt tämmösen kuin yritysreikä. Tästä nyt koitan vetää. Se oli taas Peten ylitys. Se on uitui aika hyvin. Nää kuteet päällä tänne. Sitten vielä lämmitään tonne Riteikkö. Mennään liian. Kun sähkölinja. Tällä se on taas. Ähkäriskene. Kauniita maisemia sinne. Siinä mitään. Mä sanon nyt, että mitä ratamestari, kisamestari, ylipäällikkö, mitä ikinä se yksi kaveri onkaan, niin se on nyt pikkusen innostunut tästä korkea vedessä rämpimistä. 9 kilometriä juoksua, josta 9,5 vedessä ja uinassa. Ja ei kato nyt tosi kivaa. Sano, että tosi kivaa. Täällä näin vedessä. Sitten mun pitää vielä kiertää tuo läjätalo ja yhdenlaista touhua. Mä sanoin, että en mä sano edes. Mutta että uitu on ja uitu ja kahlattu ja uitu.